Formsilla voi tehdä erilaisia oppimistehtäviä, joihin voi lisätä pisteitä, automaattista palautetta sekä erilaisia koodilukkoja, jos haluaa tehdä vaikka digitaalisia pakopelejä. Itse olen toteuttanut tällaisen oppimistehtävän, joka on tarkoitettu media-alan ja kuvallisen ilmaisun tallennetuotannossa työskentelyyn ja siellä digitoinnin opetukseen ja oppimiseen. Ja tosiaan tässä on nyt teemana tällainen vanhan kartan tapaus. Olen löytänyt tuolta vanhakartta.fi-palvelusta kuvan vanhasta kartasta ja tässä oppimistehtävässä tavoitteena on kerrata tuota digitointiprosessin kulkua ja sen eri vaiheita. Ja pystyy tosiaan tänne Google Formsiin tuomaan erityyppisiä kysymyksiä ja tiedostoja. Täällä voi lisätä kuvia, videoita, sitten pystyy lisätä otsikoita ja tekstejä, tuomaan kysymyksiä aiemmasta Google Formsista ja täältä pystyy sitten lisäämään hyvin erityyppisiä kysymyksiä, kuten monivalintaa, valintaruutuja, lineaarisia asteikoita, matriiseja, melkein mitä vaan, mitä nyt näissä kyselylomakkeissa usein on. Ja tosiaan tämä on nyt tehty tällainen osioina. Tuolla näkee, että täällä on 7 osiota. Ja lomake on tehnyt niin, että tähän ei tarvitse kirjautua Google-tilillä, vaan kun saa tämän linkin, niin pääsee tätä sitten tekemään. Eli ensimmäinen osio on ihan vaan esittely tästä. Ja tuon jälkeen sitten alkaa tämä varsinainen tehtävä ja kertausosio. Eli tässä on pientä tämmöistä tarinallisuutta tuotu myös mukaan. Eli tässä on tämmöinen rooli Kansallisarkiston maassa digitoinnin yksikön digitoijasta. Ja sieltä löytyy tällainen vanha kartta. Ja sitten lähdetään tutkimaan vaiheelta, että miten tämä kartta voidaan digitoida ja kuinka tätä pitää valmistella ja minkälaista metatietoa tästä löytyy ja miten tämän validointi sitten onnistuu. Mutta olen tehnyt tänne erilaisia kysymyksiä. Täällä on monivalintakysymyksiä. Näihin on pakko vastata, eli ei pääse eteenpäin ennen kuin on vastannut. Sitten tosiaan alkaa seuraava osio, taas pieni ohjeistus. Olen tuonut tänne kuvia. Sitten olen tuonut tämmöisiä pieniä täkyjä tänne, uusia työkaluvinkkejä. Sitten täällä on metatiedoista, pieni kuva siitä kartasta suurennuksena ja kerrottu vähän enemmän noista metatiedoista tuossa tekstissä, jonka jälkeen sitten tuon tekstin perusteella voi vähän päätellä, että mitä tuosta saisi selvää. Sitten siirrytäänkin siihen itse digitointivaiheeseen ja tänne olen tuonut sitten eräästä hankkeessa, jossa tällä hetkellä työskentelen, tällaisen pienen opetusvideon ja sen jälkeen, kun on katsottu tuon videon, niin voi vastata sitten kysymyksiin, eli miten tämä kartta voidaan digitoida ja mitä sitten digitoidaan tuolla mankeliskannerilla. Ja sitten täällä on validoinnista vielä kysymyksiä ja pieni video myös sitä validointivaiheesta ja sen jälkeen pieni kysymys, että mikä näistä kuvista ei sitten läpäise tuota validointia. Ja sitten viimeinen vaihe on vielä tuo arkistointi ja hävittäminen. Eli sitten kun tämä on täyttänyt tämän lomakkeen, niin pystyy tarkastelemaan noita vastauksia. Tänne ei ole tullut vielä mitään ihan oikeita vastauksia, nämä ovat vain minun testivastauksia. Vastaukset saa tosiaan sitten Sheets-muodossa, eli tämä Googlen taulukkolaskentaformaatti. Ja täältä pystyy sitten tarkastelemaan keskiarvoja, mediaaneja ja alueita ja kuinka paljon pistettä näistä on saatu ja missä kysymyksissä on sitten ollut eniten oikeita vastauksia ja vääriä vastauksia. Täältä saa myös sitten ihan kaavioina jokaisen kysymyksen vastaukset erikseen. Ja tosiaan tämä on tehty niin, että ei tarvitse kirjautua, tämä ei tallenna nimiä. Eli tätä pääsee sitten ihan huoletta kokeilemaan.